Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finno Arskats täällä ja tänään meillä olisi uutta joulukalenterisarjan jaksoa. Ja tänään on joulukuun 16. päivä ja tällä videolla minä ajattelin näyttää teille tämmösen koulutyön, minkä minä olen tehnyt Amiksessa, joka liittyy YouTubeen, eli YouTube-harrastuksena. Harrastuksen aloitus. Kiinnostuin YouTube-videoista yläasteikäisenä. Sitä ennen katsoin monia erilaisia henkilöitä YouTubesta ja ajattelin, että voisin itsekin kokeilla videoiden tekemistä. Ajatus lähti liikenteeseen siitä, että ajattelin hankkia välineen, jolla voisin kuvata pelivideoita. Ensimmäisen videon latasin YouTubeen 7. luokalla. Aluksi video ei saanut paljon näkyvyyttä, mutta jatkoin kuitenkin videoiden lataamista. Vähitellen suosio kasvoi ja ihmiset alkoivat löytämään kanavalleni. Videoiden tekeminen. Olen aloittanut itse YouTuben pelivideoilla ja tehnyt myös satunnaisesti videoita kuvaamalla videokameralla jostain tapahtumasta, mitä itselleni on käynyt elämäni aikana. Kannattaa aloittaa tekemään videoita siitä, mistä itse tykkää, missä on ihan hyvä. Ihan alussa pelasin pelejä PS3-konsolilla ja kuvasin pelisisältöä Elgato Game Capture HD pelivideokaapparilla tietokoneelleni. Yritin hankkia parhaan mahdollisen videoklipin, mitä sinä aikana pystyin saamaan. Siihen aikaan saattoi mennä tunteja ja joskus jopa viikkoja. Pelasin kuitenkin silloin aina paljon ja peliklippejä riitti videoiden taustalle aina. Ja tuossa on siis tuo PS3-kuva ja sitten Elgato. Editointi ja videoiden lataaminen YouTubeen. Editointi on omasta mielestä rankin vaihe. Jos haluaa käyttää mahdollisimman vähän aikaa siihen, niin on olemassa ihan tavallinen videon editointikäyttöön oleva Windows Live Movie Maker. Sillä saa editoitua ihan normaalit videot ilman mitään erikoisia efektejä, mutta se myös näkyy videossa ja videon laadussa. Itse käytän yli 500 euron editointiohjelmaa, joka on oikeasti jo tavallaan ammattilaiskäyttöön. Se on raskas ohjelma ja se käyttöön tarvitsee jo suhteellisen hyvän koneen. Editoinnissa itsessään menee videosta riippuen yleensä noin 30 minuuttia vielä 2 tuntia, joskus jopa useita päiviä. Videoiden lataaminen YouTubeen on kaikista helpoin osuus, mutta siinäkin voi olla esteitä. Pitää aina muistaa, mitä julkaisee ja onko se varmasti sellaista, mitä voisi näyttää esimerkiksi omille vanhemmille. Internetnopeus on aika monella ihmisellä myös huono puoli videoiden lataamisessa. Jos lähetysnopeus on huono, niin video myös latautuu todella hitaasti YouTubeen. Myös tiedoston koko on iso tekijä siitä, kuinka kauan videon lataaminen YouTubeen kestää. Ja siinä on sitten Sony Vegasin logo ja sitten Movie Makerin logo. Faniposti. Monet eri YouTubettajat antavat katsojilleen mahdollisuuden lähettää jotain kiitokseksi videoista. Itse olen koko yli 2 vuoden YouTube-uran aikana saanut noin yli 50 fanipostia kaikki eri ikäisiltä ihmisiltä eri puolilta Suomea. Olen kasannut kaikki fanipostikirjeet, piirrokset ja kuvat seinällinen kiitokseksi. Kuvaan myös aina videon, kun saan uuden fanipostin. Se on myös yksi kiitoksen osoitus, minkä haluan antaa lähettäjälle. Ja tuossa on se meidän faniposti vähän huonolla laadulla ja siihen on kerääntynyt vähän ja tuo greenscreen on lähtenyt pois, mutta tuossa on suurin osa kumminkin. Tubettajat.com. Suomen YouTube-videoiden tekijöille on tehty sivusto, josta löytää uusia videoiden tekijöitä ja nähdä oman kanavan asema esimerkiksi seuratuimmat listalla. Itse olen kyseisellä listalla sijalla 114. Ja tuossa sitten näkyy top 8 tubettajat. Ja tuossa on sitten ite meikä. Tästä on kumminkin vähän aikaa, kun me oon ottanut tästä screenshotin, niin ne on vähän muuttunut nuo lukemat tuosta, mutta kumminkin. Miten päästä näkyville ja saada suosiota? YouTubessa näkyville pääseminen voi olla myös todella vaikeaa. Katsojat eivät välttämättä löydä heti kanavallesi, mutta aina kannattaa uskoa siihen, että kaikki tämä palkitaan jossain vaiheessa. Runsaasti laadukkaita videoita tekemällä varmasti pääsee jossain vaiheessa näkyville. Jos itse olisin luovuttanut alkuaikoina, niin en olisi koskaan tullut saamaan kohta 1 000 000 näyttökertaa kaikille videoilleni tai 10 000 tilaajaa. Tein myös yhteistyötä alussa samantasoisiin videoiden tekijöiden kanssa, kun minulla oli vähän tilaajia. Silloin suomalaisille videoiden tekijöille oli myös isoja kanavia, jotka julkaisivat pienempien kanavien materiaalia. Lähetin myös sellaisille kanaville videoitani ja sain sitäkin kautta paljon uusia tilaajia kanavalleni. Suomen kuuluisimmat YouTubettajat. Suomessa tubeskene on kasvanut huimasti ja isoimmat kanavat voivat elää jo sillä, että lataa videoita nettiin. Tubettajat.com-sivustolta näkee tilastossa SuomiTuben isoimmat kanavat. YouTuben hyvät ja huonot puolet. Hyvät. Saa uusia kavereita ja tutustuu uusiin ihmisiin. Oppii tekemään uusia asioita. Saa julkisuutta. Huonot. Vie paljon aikaa.
vie rahaa laitteisiin, vihaviestit ja kommentit. Videoiden tekijäksi voi tulla siis kuka vain, mistä vain. Suosittelen jokaista ihmistä aloittamaan videoiden teon, jos on pienikin haave siitä. Elikkä tässä oli tää meikän tämmönen kouluesitelmä, jonka mä ajattelin näyttää nyt joulukuun kuuennen. Elikkä tässä oli tämä video. Toivottavasti tykkäsitte. Painakaa tykkäämpi, jos piditte. Ja kommentoikaa, mitä mieltä te itse olitte tästä esityksestä ja minkä arvosanan te antaisitte itse tälle esitykselle. Meikäläisen nimi oli Finn Aaruskats. Mä nähdään huomenna uuden luukun parissa. Se olisi tällä kertaa. Morjens!